volleyin passari Fedor Ivanov. Ensinnäkin onnittelut upeasta voitosta. Kiitos, kiitos. Miltä tuo ottelu tänään tuntui toistamiseen? Yksi viikko väliä ja taas Tigerit vastassa. Minkälainen peli tänään? Tänään oli paljon tiukempi mitä meidän kotipeli. Ja en tiedä, saatiin kumminkin viikko taukoa, tuossa ei ollut pelejä, mutta silti jotenkin tuntui, että kaikilla ehkä paino jaloista jotenkin tuntui, että ei kaikki ollut ihan huippuvireessä, vaikka lähdettiin peli erittäin hyvin ja oikein hyvä johto saatiin eka erää, mutta sitten siinä jokaisessa erässä lähti vähän lipsumaan ja onneksi saatiin se voitettua ja toinen erä nyt oli aika huonoa peliä meiltä, mutta pitkän erätauon jälkeen onneksi saatiin ajatukset ja pelattiin kaksi ihan normierää ja ne riitti tänään voittoon. Niin millainen joukkue Tigerit oli tänään? Vähän ehkä tiukemmalle pisteitä kuin silloin teidän kotipelissä. Kyllä Tigerit hyökkäsi tänään oikein hyvin paljon paremmin mitä siellä Leppävirralla ja torjuja puolustikin tosi hyvin, että me oikein odotettiinkin sellaista peliä. Sä olet vielä nuori passari, 2000-luvulla syntynyt, joten 19 vuotta taitaa olla täynnä. Ei ole vielä, joulukuussa vasta, mutta kohta. No oot siellä nuori. Mitä tuntuu passailla näille silleille ja leluille? No ei ole kovin mukavaa, valittavat koko ajan ja ei reineissä pysty kunnolla reenaamaan, kun koskee kulma joka paikka. Että näillä mennään mitä on. Ikä siis painaa jo näillä? Kyllä, kyllä. No tänään kuitenkin meni hyvin. Mites arvioit omaa suoritusta tänään? No ihan ok. Ei ollut parasta peliä multa tällä kaudella, mutta riitti voittaa, se on tärkeää. Että ei runkosarjassa mitataan, vaan se, että pisteet on tärkeitä, että ei ole niin väliä pelillä aina. Teillä on kova taistelu, siinä on Valepa, Hurrikaani ja te ihan nyt menitte johtoon mestaruusliigassa, niin miten arvioit tämän kauden mestaruusliigaa? No minusta on paljon tiukempaa, että kaikki joukkueet on oikein hyviä, että ei saa lähteä oikein mihinkään peliin takki auki ja oikein keskittyneestä pitää lähteä kaikki peliin. On se mukava, että ei tarvitse matkustaa turhaan ja saa aina tiukan kamppailun. Ei muuta kuin hyvää kotimatkaa, pitkä on matka ja onnittelut voitosta. Kiitos, kiitos.